Toukokuun alussa lähdin kanootilla erääseen syrjäiseen saareen yöksi. Saari oli minulle entuudestaan tuntematon, joten maasto ja sen olosuhteet tulisivat yllätyksenä. Reissuun en ottanut mitään ruokaa mukaan, vaan tarkoituksena oli kalastaa ruokani ja kokeilla, miten selviäisin keväisessä luomussa. Maastosta ei vielä kasveja löytyisi ruuaksi, joten ruuan saanti oli aivan kalastustaitojeni varassa. Saarella viettäisin yöni tarpin alla, johon viileä ilma ja kylmä itätuuli toisivat varmasti omat haasteensa. Tervetuloa videon pariin. Nämä ei liian nuution päälle siinä.
No niin, siinäpä se olisi laavu pystyssä. Tuulen suunta pitäisi passata ihan hyvin, että se kuljettaa tuon savun pois ja pikkusen siinä jää maavaatteeksi kangasta, mutta taitaa olla enemmänkin vaan sillä, että saapi tavarat oltua tuossa kuivan päällä. Patihan kyllä kestää tuossa olla. Tässä on tosi hyvä pehmyt sammalikko. Tosi hyvä nukkua. Rinkkahan voidaankin siirtää heti tuolle puolelle ja nyt on tavarat suojassa, mies suojassa. Ja oikein hyvä yöpaikka. Ei se aina tarvitse olla niin vaikea se leiriytyminen. Pitää tässä ruveta kohta tulipuita kaivelemaan vähäsen ja yrittää päiväkahvet keittää ja sen jälkeen alkaa olemaankin jo kohta nälkä, että pitäisi sitä kalaakin ruveta saamaan. Lähdin kalastamaan rantoja pitkin, aina muutaman heiton jälkeen paikkaa vaihtaen. Tarkoituksena oli jigillä löytää syvänteen reuna, josta löytäisin mahdollisesti ahvenparven. Saaren rannassa oli paljon lahtia, kareja ja muutenkin hyvännäköisiä paikkoja, ja melkein maistoin jo suussani tikun päässä paistetun ahvenen. Kiersin heitellen melkein koko saaren, uistinta välillä vaihdellen, mutta kala ei syönyt. Ei ensimmäistäkään nykyä. Onpa siellä hieno luola. Se on tuosta kallion päältä. Tuo iso mänty kaatunut konkeloon, niin noussut tuo juuripahka sitten, tai tuo sammal juurten matkassa ylös. Näin ei sitten kannata tehdä, että nämä voi olla vaarallisiakin, että voi tippua niskaan tämä möykky, mutta tuo on niin tiukasti konkelossa, että se ei kyllä kaaju mihinkään. Onpa hieno luola.
Kun rantoja pitkin kalastaminen ei tuottanut tulosta ja keli muuttui aurinkoiseksi, lähdin vielä kanootilla kokeilemaan kauempana rannasta olevia karikoita, jos sieltä löytäisin ahvenia tai hauen. Mutta kalat olivat kateissa, joten palasin tyhjin käsin rantaan. Olisi pitkä ja nälkäinen ilta edessä. Joo, piti hienosti kuvata tuluksilla nuotion sytytykset ja muut ja GoProlla rupesi kuvaamaan. Nämä paskat sammuttaa itsensä. Akuvaraustila on 25%. Mä katsotaan 27 pinnaa olisi akkua jäljellä, että sehän riittää ihan hyvästi, niin 32 sekuntia se oli kerennyt kuvata. Mutta nyt on tuleet. Ei se kuitenkaan pyöritä ihan tähän laavun sisälle savua. Se alkuun näytti, että se siihen pyörittäisi, mutta ei onneksi. Taikka, että siinä ruoanlaittoa, kun ei tänään tarvitse harrastaa, niin keitetään iltakahvetit kohta. Niin sittenpä ei muuta kuin istutaan iltaa.
sehän meni yö oikein mukavasti. Uneen päästä sai kiinni kyllä heti, kun pisti vaan pään pelattua tyynylle ja unta riitti mukavasti tänne aamuun asti. Nuotio oli helppo sytyttää. Ja tuo eilisiltainen hiilos vielä sen verran tuulessa savuusi. Niin muuten kuin vähän kääntelin vaan hiilosta. Sieltä näkyy punaisia kekäleitä ja latoo noita palaneita hiilimöykkyjä päällekkäin ja vähän puhalteli ja antoi tuulen puhaltaa siihen kanssa. Niin hyvin äkkiä syttyikin nuotio, niin ei tarvinnut sen kummemmin sen kanssa pelata. Keitellään tässä kahvit. Syötävää kun ei oo, niin juo aamukahvit, niin ei tule pääkipiäksi ja ruvetaan leiri purkamaan ja lähdetään hiljokselteen takaisin päin. Mä menen mihinkään. Paketti ja drone. Siinäpä ne oikeastaan tavarat olikin tällä reissulla. On todella kylmä ilma. Ei toki lämpöasteitakaan ihan mahdottomasti ole, mutta tuulee tänne päin ja varmaan ilman kosteus on niin mahdoton. Aivan tuntuu, että paleltuu. Vielä menee. Oma paikka tänne. Tänne. Ei, tänne
puolella on sinun paikka. Tule. Täällä. Päästelle. Lähdin sumuisessa säässä soutamaan takaisin mökille päin. Nälkä alkoi hiljalleen yltyä, mutta rauhallisesti soutaen jaksoin aivan hyvin taittaa matkaa. Paluumatkan menin eri reittiä kuin tullessa. Järven selällä tuuli olisi navaakampi, joten kiersin pienemmän lahden kautta takaisin. Edessä olisi pieni kannaksen ylitys, jonka jälkeen pääsisin tyynessä soutamaan takaisin mökiin. Matkaa ei enää tästä ollutkaan pitkästi, joten alkaa olemaan aika lopetella video tähän. Tällä retkellä pääsin mukavasti harjoittelemaan kesän tulevia selviytymisretkiä, ja vaikka sää oli kylmä ja ruokaa ei saatu, niin tämmöiset retket ovat aina mukavia tehdä, kun pääsee hieman testaamaan omia kykyjä ja miten selviytyy luonnossa. Mutta kiitos, kun katsoit videon, ja ei kun seuraavaan kertaan. Heippa!